Mitä hebe? Mikä pössis? Äijä Sale sluiba. Terve! Sale bustaustyössä ja sluiba. Mitä? Missä on Ale? Ei kun mä vaan... Ai, sulla on taas naamiaiset, joo. No on mullakin melkoinen show, kun pitäis kuvata sitä Osmo musiikkivideoa ja mun piti tulla ottaa vaan antamukset välillä, kun mä unohdin sen. Varhe. Onko sun paino mulle massi uuteen käppiin? Häh? Siis, onko sun antaa mulle rahaa uusiin vaatteisiin? Oota. No, tossa on kassilla jotain Alesta. Terve! Young money cash man.